Tänään teemme smoothieta. Tehdään sellaista. Smoothieta. Smoothie alla Esa. Joo. Ja nyt kaadatte ne banaanit kulhoon. Sitten laitatte mansikat mikroon sulamaan. Sulatetaan mansikoita. Nyt kuoritaan päärynä. Juustohöylällä. Pähjunja. Minä opittelen pähjunja. Anna on kauhean killeri. Ja sitten laitetaan päärynä tuonne kippoon. Ja sitten mansikatkin kippoon. Ja sitten kidiusjukurtti. Avaa se, Sanna. Näin se avataan. Ihanan väristä. Joo. Ja sitten se kaadetaan tuonne kippoon. Ja sitten kaadetaan myös banaanijukurtti kippoon. Kidiusjukurtti. Siis sen soseutetaan. Nyt soseutetaan. Siis sen soseutetaan. Näätä räisky! Ja sitten asettelette siihen banaanin reunoille ja pillin tuonne. Ja minun ja Sannan omat ovat tässä, koska Elli pilasi omansa.